lakikannan yhteydessä varattaisiin kiinteistöjen kuntokartoitukseen määrärahaa. Ja sitten kommentti on ihan hyvä ja asiaan on paneuduttu, mutta en malta olla muistuttamatta siitä ajankohtaisesta asiasta, joka uutisoitiin viime viikolla, kun eduskunnan oikeusasiamies puuttui siihen, millä tavalla kuntien pitää korjausrakentamiseen ja ongelmiin tarttua. Hänen päätöksensähän oli lausunnon eroinen ja siinä sanottiin, että taloudellinen tilanne ei poista julkisen vallan velvollisuutta puuttua edistämään päätöksentekoa. Eikä halua mitenkään muuten tätä tässä vaiheessa tuoda yli, vaan sen suuntaisena, että tämä ohjattuu meidänkin ajattelua siitä, että vaikka taloustilanne on heikko, niin se ei silti ole riittävä peruste olla tarttumatta asioita riittävällä pohjalla. Puheenjohtaja, kyllä tämä kannattaa tavan koronellekin. Vuori. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Minusta tämä selvitys on hyvä ja kaupunginhallituspöydässäkin käsiteltynä hyvin ja muuten, mutta ainoa, minkä haluaisin kaupungin kiinteistöjen puolta nyt lisättävä tähän, että myös henkilöstö olisi aktiivinen omissa kiinteistöissä ja kun havaitsee varhaisessa vaiheessa, niin se tieto ja informaatio menisi niille, jotka niitä ylläpitää ja korjaa. Että semmoinen oma aktiivisuus siellä henkilöstössä ja kiinteistö, jotka niitä käyttää, niin sieltä löytyisi jo ennakosti jo paljon aikaisemmin ja tällä ehkä vältyttäisiin suuremmista niistä korjauskustannuksista. Että se oma aktiivisuus, että jokainen on siellä kotonakin kattelee talonsa ympäri ja pitää yllä sitä. En tarkoita sitä, että töihin tullessa pitää heti ruveta kiertämään, mutta sanotaan, että jos siellä nyt selkeästi näkyy, että johonkin vesi tippuu, niin välittömästi se informaatio ja kyllä se meistä jokaisesta lähtee tähän puheenjohtaja, minkälainen arvio olisi siitä laskea annettavissa, että jos tällainen ennakoiva toimintatapa olisi ja meillä on rahaa tähän tässä lausunnossa mainittuun asiaan, jota vaikka 35 000 euroa vuosi, minkälainen säästömahdollisuus sen kautta syntyy, vai onko sitä arvioida mitenkään? Ja tosiaan tuo Juha Vuoren mainitsema toimintakulttuurikysymys on varmaan aika olennainen tässä toisena puolella, että sen terästettiin. Tähän ensimmäiseen kysymykseen tuli jonkinlainen arvo. Ja sitten lausunto Viikka. Leija Viikka. Arvoisa puheenjohtaja. Ensinnäkin kannattamani Torosen esitystä ja sitten viittaan tästä viime aikoina julkisuuteen ollut professori rakennustekniikan professori nimeä en muista. Hän on varoittanut suomalaiselle siis sekä nykyisestä että tulevasta tilanteesta, kun nyt rakennetaan näitä niin sanottuja pullotaloja. Että meillä on kohta niin suuret homeongelmat valtakunnallisesti, että ainut rakentaminen, joka ei tuota hometaloja, on hirsirakentaminen ja sinä itse olet sitä ratkaisua. En siksi mainitse sitä, vaan siksi, että tämä ongelman suuruus on niin mittava, että jos jollakin ennalta ehkäisevällä toiminnalla voidaan, jos ennakkoon havaita ja ehkäistä näitä pahimpia ongelmia, niin muuta kuin pieniä asioita siitä toiminnalla. Sitten valtuuston Möyry. Arvoisa puheenjohtaja, kun rakennetaan nuorisuutta uusia kiinteistörakennuksia tehdään peruskorjauksia, niin suunnitteluvaiheessa ratkaistaan aika paljon kunnossapysymistä. Eli tehdään sellaista rakenteilla, että niin kun voidaan vähän uhkia, riskejä tulla. Ja siinä korkeusongelmia enemmän. Se koskee perustuksia sekä kattoa ja on sitä mieltä, että yhdestä kertaa tämä harjakatto ja perustukset ei riittävän korkeaa. Korhonen. Ryhmässä keskustelimme tästä asiasta, että auttaisiko joka lisätä tämä 50 000 tähän ongelmaan. Ja me tulimme siihen tulokseen, että tärkeää todellakin on, että näitä käyttäjät olisivat hyvin aktiivisia
tilojen kuntoseurannassa ja sitten myös tätä tilaajapuolta, mitä pitäisi kehittää, että sitten se YIT-toiminta olisi tulokselmasta, että emme nähneet, että välttämättä sillä tuolla rahalisäyksellä nyt, tai ei ainakaan voisi saada varmuutta, että meitä tilanne korjaa. Puheenjohtaja, valtuutetut, vastaan jossakin sellainen kysymyksiin. Sisäilma-ongelmista kuulin tänään viimeksi, että hyvällä työllä ja kunnollisilla korjauksilla, ainakin minulle kerrottu mukaan, esimerkiksi Kaarmaajan koulun sisäilma-ongelmat oli saatu korjattua. Minun mielestä, kun niitä kuvia silloin aikanaan katselin, niin oli kyllä luvattoman keinoa rakentamistyötä niissä valokunnissa, jotka minulle esitettiin. Siinä mielessä niin tällainen toiminnan ryhtiliike, niin omilla työntekijöillä kuin niillä, joiden työtä valvotaan tai joita ostaa, niin ehdottoman tarpeellinen tähän. Tällaisen rahan varaaminen tai maksujen arvioiminen ja niistä kertyvien säästöjen arvioiminen niin on kyllä aika vaikeaa. Ensin syntyy aina korjausrakentamisessa, jos tehdään lisätoimenpiteitä, tarkastuksia, mutta aina syntyy ensin menoja. Tuloista en tiedä, milloin ne tilastossa meidän pankkiin. En osaa arvioida ollenkaan tätä ja on vaikea tuolla tavalla perustella sitä. Talousarvio on muutoin sellainen kokonaisuus, joka tuodaan sitten päätettäväksi normaalin kaupunginhallituksen käsittely ja meidän sitten tai yhdistyshallituksen käsittely ja uuden valittavan kaupunginvaltuuston päätettäväksi. Jos yhteydessä eri määrärahoja sovitellaan ja otetaan tuo valtuutettu Korhosen toimen huomioon tässä talousarviokäsittelyssä. Muutoin niin kannustan kyllä siihen, että aktiivisesti seurataan, reklamoidaan, korjataan. Se on varmaan kaikkein paras keino ylipäätään. Keskustelu on päättynyt. Keskustelun aikana Tapani Korhonen esitsi, että varataan määrärahaa kannatuspeksi alueella levy piippa, mutta niin kuin täällä kuultiin, me emme voi enää päättää tästä asiasta, se on tuleva yhdistysvaltuusto, joka sitten valitaan ja hallitus valmistelee budjetin, mutta tämä saatetaan sinne tietoon tämä esitys ja kirjoitetaan vaikka jotenkin tähän pöytäkirjaan, että tämmöinen aloitteessa on tehty. Näin tulee nyt otetuksi. Sopiiko tällainen menettelytapa? Meillä on varmasti näin. Asia on loppuun. Ja asia numero 4 avaa keskustelu on taas. Herra puheenjohtaja, kun tässä ensimmäisenä allekirjoittuna aikanaan lausunnolla oli 5 vuotta, kun tämä aloite on tehty, niin jos on myönnettävää, että hyvä, että nyt aloitteella rupeaa vuosien takaa tänne tippumaan, siitähän joku aika sitten itsekin huomattiin ja oli moni muu valtuutettu. On tietysti myönnettävää, että tämä tilanne on jonkun verran muuttunut siitä, kun tämä aloite on tehty ja silloin ei muistaakseni hirveästi sillä toriparkissa ollut esillä. Ja nyt ne rupeaa suuntaus on nyt toriparkin lisäksi näitä kadunvarsipaikkoja entistä enemmän maksullisesti siirretään, että tämä suuntaus nyt on mutta todennäköisesti josta toki täytyy myöntää, en ole toriparkkiin vielä tutustunut, niin kuin aina valtuutettu olisi, niin tämä vastaus olisi varmaan ollut toisenlainen, mutta tyydyn tähän. Tätä asiaa, mutta toriparkkiin liittyen, niin tein valtuutusaloitteen 46.10.72, jossa esitin, että saattaisi tuonne toriparkkiin ikäliittyviä sairaille helpotusta parkkimaksuun. Niitä ei ole kuulunut mitään, niin tätä vähän tiedostelen, että mihinkä se on hautautumassa. Arvoisa puheenjohtaja, en osaa kyllä sanoa, mihin se on hautautunut, todennäköisesti byrokratian
koneistoon, mutta kyllä niin omana näkemyksenäni on, kun vertailee pysäköintihintoja eri kaupungeissa, niin on niin kohtuullinen, että en minä tiedä, miten sitä voi vielä helpottaa, mutta jos sitä helpottaisi sitten sen rajaaminen ja sen käyttäjäjoukon arvioiminen, niin olisi kyllä niin työlässä vaikea ehkä osoittautua myös niin pidän sillä aika vaikeana semmoisen hyväksymistä, vaikka en tiedä edes missä vaiheessa aloittaa. Tässä todetaan, että keskustelun päätetään, että valtuustohan on tehty päätöksen, että aloitteisiin vastataan ennen tämän valtuustokauden päättymistä. Sieltä varmasti löytyy. Mutta keskustelu on asia loppuun käsitellä. Asia numero 5 avaa keskustelua. Kiitos puheenjohtaja. Meidän ryhmä haluaa kiittää ripeää valmistelua ja tätä myönteistä päätöstä. Ryhmän keskustelussa on todettu, että meillä on erittäin paljon vielä tekemistä pitkäaikaistyöttömyyden ja nuorten työttömyyden vähentämiseksi. Ja että Ekotori on tässä erittäin merkittävässä roolissa kaupungissamme. Ja kaupunginhallituksen 27. elokuuta tekemän päätöksen mukaisesti alkava pitkäaikaistyöttömien kuntakokeilu edellyttää kyllä niin kuin Mikkelin kaupungin työllisyyspalvelujen, työvoimapalvelukeskuksen, TE-toimiston, työllistävien järjestöjen ja yksityisen sektorin työllistäjien todella hyvää yhteistyötä. Ja on erittäin hyvä asia, että tässä lausunnossa kaupunginhallitus päätti, että vuodelle 2013 valmistellaan Ekotori ja kaupungin välinen palvelusopimus. Tällä tavalla me saadaan organisoitua muun muassa kuntouttavan työtoiminnan kaupungin tavoitteiden saavuttamiseksi. Eli meillä on ollut tavoitteena se pitkäaikaistyöttömyyden puolittaminen sekä nuorisotyöttömyyden poistaminen. Ja tietenkin kaikkien muidenkin järjestöjen kanssa tulee nämä yhteistoimintasopimukset päivittää. Ja sitten kuntakokeilun tavoitteiden toteutuminen edellyttää yhteistyön lisäksi työllisyydenhoitoon varattujen resurssien entistäkin tarkempaa suuntaamista. Ja meidän pitää huolta siitä, että meidän kaupungin oma työllistäminen kohdistuu pääasiassa pitkäaikaistyöttömiin ja nuoriin. Ja erityisesti vastavalmistuneiden nuorten kohdalla Mikkelin kaupunki voi todella näyttää esimerkkiä palkkatyöllistämisen avulla tarjota nuorille vastavalmistuneille se ihan ensimmäinen työpaikka, josta sitten konnoitetaan eteenpäin. Ja tämän nyt mikä on tulossa ensi vuoden alusta nuorten yhteiskuntatakuu, niin sen toteutumiseen voidaan vaikuttaa myös erittäin hyvin laadukkaalla työpajatoiminnalla. Ja Mikkelin kaupungin työpajan kehittämisen suurin este on ollut se, että se on pyörinyt määräaikaisen henkilöstövoimin. Ja meidän ryhmä on sitä mieltä, että parempaa tulosta saisimme aikaan palkkaamalla sinne vakinaispohjalle. Mutta kiitos todellakin tästä ripeästä käsittelystä, joka tämä kirjallinen kysymys sai. Ja ehkä se sitten laskee vähän tätä keskiarvoa, mitä näitä aloitteita ja kysymyksiä on kohdettu. Kiitos puheenjohtaja ja arvoisat valtuutetut. Mä olen ehkä Ekotorilla selvittämässä tätä tilannetta, koska mä olin kuullut, että se on aika ahtaalla ja myös ollaan jouduttu supistamaan remontin vuoksi siellä lisävuoksien takia. Muun muassa työntekijät on joutuneet luopumaan lomakorvauksista ja sitä toimintaa on joutunut supistaa. Työntekijöitä ei voinut palkata sen takia, että rahaa ei ole. Ja mä keskustelin tämän hallinnon johdon kanssa ja sain ikäväksi kuulla sen, että tämä toiminta on vaarassa kaatua jo tämän syksyn aikana, mikäli he joutuvat tämän 5 880 € lisäksi vielä maksamaan tätä remontin lisävuokraa, eli 3 000 €. Ja sieltä löytyy tämmöinen paperimakin ja kopio, jonka mä voin laittaa teille kiertämään, niin siinä on tämmöinen remonttiarvio,
joka on alun pitäen 250 000 euroa vähemmän kuin kustannukset todellisuudessa ovat olleet. Ja tämä tieto meillekin on annettu, ja tähän siis tämä järjestö on alun pitäen varautunut. Ja ihmettelen siksi suuresti sitä, että kuinka tämä remonttiarvio on voinut nousta näin paljon suuremmaksi. Ja juuri tämä lisäremonttivuokran takia Ekoporin tilanne on niin ahtaalla, että nämä joudutaan nämä tilat mahdollisesti käsittelyn aikana sulkemaan. Ja järjestö myös haluaisi tietää, mitä vuonna 2013 tapahtui, että he voivat ratkaista tämän syksyn aikana Ekoporin tulevaisuuteen. Ja koska me nyt kaikki tiedämme sen, että Ekoporilla on erittäin merkittävä rooli tässä meidän kaupungin kannalta pitkäaikaistyöttömien ja vajaakuntoisten työllistäjänä ja lisäksi tämä kertoskeskus ja vaarallisten hoito, niin mun mielestä tämä varmaan meidän kaikkien mielestä Ekoporia ei ole varaa kaupungin menettää. Ja sen takia mä haluan tehdä ihan tähän ponsiesityksen ja esitän, että nämä riittävät rahat varataan talousarvioissa joko avustusten puolelle lisävuokran maksamiseen tai tilahallinnon budjettiin niin, että Ekoporilta ei enää peritä jatkossa näitä remontista aiheutuneita kustannuksia. Ekoporin riittää hyvä arina liikkeellissään. Sehän kiertää käytännönvaroja jokin raaka-aineena uusia käyttöön. Ja tämä työllistää näitä nuoria, jotka saattaa ongelmaa kysymyskierteessä ja auttaa heitä parempaan asemaan. Mutta tämä saavutettavuus on saavutettiin tutkimuskriteerin vähän heikkoa, jos seuraavaksi muistaa, niin muistaa vähän lähellä. Joo, kiitos. Tässä on tämä vastaus ja kaupungin toimenpiteet Ekoporin pelastamiseksi on ihan hyvä, mutta nyt olisi vielä tiedustelu, että kun tähän päätökseen liittyy tämä, että Ekopori laatii myös toiminnan kehittämisohjelmaa, koska jatkotoimenpiteitä ajatellen, että tässä on hirveän tärkeää, että toimintaa kehitetään, että se toimii jatkossa tuottavaksi kiinni. Tänään on tässä tullut jo vastauksille. Kannatan tuota Sitin tekemään esitys. Niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvä valtuutettu. Yksi asia vielä, mikä tässä jäänyt huomioon, koska on Ekoporin suhteen, niin on nämä liikenneyhteydet, ja niitä pitäisi saada siellä parannettua. Että se on kuitenkin matkaa aika paljon, ja paljon on kuulemma sellaisia, jotka yleisiä kulkuneuvoja käyttäen kävisivät, mutta kun ne tällä hetkellä eivät ole mitkään kehuttavat, niin sekin on ehkä yksi estiminen, että siellä ehkä on vähän hiljaisempaa ollut, mutta Ekoporin toiminta on merkittävää ja sitä pitää pyrkiä ylläpitämään täällä Mikkelissä. Joo, kiitos. Vielä voisi lisätä tuohon Seijan kysymykseen kehittämissuunnitelmasta, niin myös kysyin sitä eilen siellä ja sanoivat, että heidän on aika vaikea tehdä kehityssuunnitelmaa sen takia, että he tällä hetkellä miettivät laitavatko he olettiin vai ei. Arvoisa puheenjohtaja, pikkusen mä kyllä ihmettelen sitä, että miten tässä tilanteessa voidaan taas olla. Minun mielestä tämä kaupunginhallituksen käsittelyssä ollut euromäärä oli nimenomaan sitä varten varattu, että tuo ylimääräinen neuvottelu pystyttäisiin kattamaan. Siitä käyvät neuvottelun keskusteluja ja kuinka se taas voisi olla siinä tilanteessa, että se ei kannata päällään. Omana mielipiteenä sanoa, että se tuli alunperäin liian kalliiksi tiloihin. Se ei vaan nyt kannata. Mutta se on nyt siellä ja sellaiset tutkimukset pitää tehdä, että se toiminta päällä pitäisi, mutta kyllä Ekoporin toimintakin täytyy kehittyä ja kulujen vähentyä, jottei tarvitsisi aina lisätä rahaa. Tuossa ihan nopeasti laskin, että se on 25 miljoonaa, koska pidetty kokousta ja 4 talousarvioita tulossa lisärahoituksia. Ei oikein hyvältä näytä, kun miettii sitä, että minkälaisessa haasteessa on. Tuo valtuutettu Parkin esitys oli myös minun mielestä talousarvioesitys, nimittäin ei sitten muuten saa sitä
joukkoliikennettä ennen kaupungista maksa. Kyllä mun mielestä ollaan niin lähellä kaupunkialuetta, että kyllä sinne täytyisi pystyä muullakin laitteella menemään omalla autolla. Niin auto kuitenkin kulkee Uskun kautta ja sieltä, en muista katuja, mutta sieltä on oikoreitti sinne Ekonorin pihalle. En mä pidä niitä matkoja ihan mahdottomana, mutta jotenkin mahdottomana pidä sitä, että kaikkiin näihin esityksiin kaupunkiin vastaisi myönteisesti, koska se tarkoittaisi kyllä merkittävää lisämenoa. Keskustelu on päättynyt ja keskustelun aikana valiokunnan Soliotalo taaksepäin kannattavana esitti monta, jotka Ekotorilla kannattaisi rahaa ja edelliset asiakäsittelyn yhteydessä todetaan, että on päättää, merkitään pöytäkirjaan ja näin merkitään ja todetaan asiassa loppukäsitys. Ja asia numero 6 avaa keskustelua. Asia numero 7, avaa keskustelua. Kuuluu kai paremmin. Minä olen puheenjohtaja. Yhdistys hallitus luottaa tähän valtuustoon ja toivotaan, että olemme luottamuksen arvoisia. En halua tehdä mitään muutoksia tähän, mutta täällä ohjeessa on tällainen luonnonvaroja koskeva ehdotus. Sulla on 5 käytön mukaan hoidon. Tuo ei oikein ole mulle auennut, että metsäomaisuuden kohdalla. Ymmärrän kyllä, jos soraväestö ja kallioista alasti, niin se kuluttaa ja ei saako, mutta metsän suhteen jonkun verran tuli kokemusta ja miten siinä nämä ohjeet nyt sovelletaan. Käytön mukainen pois. Ja jos hyvin hoidetaan metsiä, niin tämä metsäomaisuus kasvaa ja niin edelleen. Niin miten tuolle käytännössä sitten tullaan tutkimaan tähän ja nähdään ohjeen voimaa? Voiko tähän saada jonkun oikein mulle auennut? Ja valtuutettu Jukka Väyrä. Arvoisa puheenjohtaja, siinä liikkeessä 5 on nämä voittoprosentit. Ne vissiin niin kuin nykyisin käytössä olevat ei vanhaa. Sitten liikkeessä 60 pitäisi olla nämä uudet voittoprosentit, kun tämä ei ole prosenttia, on vaikea vertaa, että mikä tässä oikein muuttuu. Eikö ole voinut laittaa tuohon uudet prosentit, tai onko jossakin, minkä mennä löytää? Arvoisa puheenjohtaja, haluan kiinnittää valtuutettuja poistopohjan muutokseen siinä mielessä huomiota, että tulevaisuudessa kun sitten tehdään talousarvioita, niin poistot on tällä päätöksellä käytännössä sidottu. Se tarkoittaa sitä, että tulopohja jos pettää ja kuluja kaupungille kertyy 4% kasvuvaarilla niin kuin nytten, me ollaan siinä tilanteessa, että veroprosentin nosto on käytännössä aina tie, jotta kaupungille ei synny alijäämiä. Siinä mielessä mietin, että tätä olisi, olen hyväksymässä tätä päätöstä, niin kuin oli kaupunginhallituksessa ja yhdistyshallituksessa, mutta olisin ehkä omalta mielestäni toivonut tästä hivenen käytännön laajapuolisempaa keskustelua, se on aika vähillä keskusteluilla ja perusteluilla sitä, että olisi katsottu 1-2 vuotta tässä taloudellisessa taantumassa, varsinkin kun valtiovalta samaan aikaisesti leikkaa valtionosuuksia, verotulopohja kapenee, niin tällä poistopohjalla tarkoittaa sitä, että ollaan aika liki sitä tilannetta, että meillä alijäämää rupeaa syntymään taseeseen, ja ollaan siinä tiessä, että sitten ruvetaan miettimään, että miten sitä katetaan. Tiedän, että monen kiinteistön käyttöaika 130 vuotta ei täytä, mutta on myös toisenlaisia esimerkkejä tämän kiinteistön osalta, että kannattaa ollut tässä paljon pidemmän aikaa. Ja haluan siinä mielessä valtuutettujen mieleen
painaa sen, että kun sitten joskus alijäämien kanssa painittiin, niin poistopohjaa ei siinä vaiheessa voi muuttaa. Ja hyvän luottamushenkilön etu olisi myös se, että jos tilinpäätöksessä jää viivan alle voittoa, niin sitä maltettaisiin käyttää säntillisesti velkojen maksuun, tai voisiko joskus kaupunki kokeilla sitä, että se investoisi tulorahoja. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tuossa arvotettu Lokka käytti hyvän puheenvuoron ja tästä asiasta meidän ryhmässä keskusteltiin. Tämähän on ollut niin kuin työn alla jo muutaman vuoden. Meidän ryhmä kyllä nyt näki kuitenkin kokonaisuudessaan, vaikka helppo tiehän tässä olisi ollut näiden siirtää tätä poistoalueen vielä parilla vuodella, niin me näimme, että nyt kun kunnat yhdistyvät, tulee tämä uusi mitteli, niin on realistista lähteä nyt sitten liikkeelle niin realistisesti eikä ummittaa silmiä niin näitä asioita, koska tämähän on ollut kuitenkin Kuntaliitosta ollut ohjeita kunnille annettu jo muutaman vuoden ajan, että siinä mielessä meidän ryhmä kyllä sitten päätyi tähän tukemaan tätä yhdistymishallituksen ehdotusta. Nyt kun meillä ollaan muuttamassa Seikkilän koululla ja Kalvarannan koululla, niin ollaan sillä, että uudet ennen hallinnosta ja vanhan korjaaminen. Me voisin muuten sama juttu. Kyllä tämä poiston pitää olla niin suuri, että sen pitoaikana korostaa itsensä. Ja vielä pystytään niin kuin tällainen ihmiset tunnusta ja investoidaan niihin rakennuksiin. Jos me sitä poistotien piiriksi, niin koko ajan korjauksia, joka on nyt jo kuvittaisesti. Pitää kyllä tärkeänä, että poisto on riittävä. Tietysti on sopivasti käytetty, mutta se on riittävä. Puheenjohtaja valtuutus. On sinällään totta, että nostamalla poistotasoa niin virkaluottamushenkilön organisaatiokin laittaa itsensä yhä tiukemmalle tulevaisuuden taloudenhoidossa. Se on helpomasti huomattava. Mutta toisaalta tässä huoneessa on useita puheenvuoroja kuultu siitä, niin kuin nytkin tarkastusvaltuutetun puheenjohtaja omaisuudesta on huolta, velkaantua ei saa, alijäämiä ei saa syntyä, ja kyllä nämä huolet on otettu vakavasti. Nyt on kuitenkin tilanne se, että tuolla tarkoitetulla poistotasolla alijäämiä ei synny, niin pystytään kyllä omaisuudesta pitämään huolta. Sitä on arvioitu tuon kuntaliiton ohjelmien mukaisesti, kuin myös sitten näiden yhdistyvien kuntien tilanne huomioon ottaen. Että kyllä mun mielestä se tämän tason hyväksyminen niin on ihan vastuullista päätöksentekoa ja todella tarkoittaa kiinnittänyt tähän aiemmin huomioon. Siinä mielessä uskon, että tuo taso on kuitenkin oikea se täsmentyneen, että tuon haarukkaan tai jossain vaiheessa. Mitä tulee tuohon kysymykseen käytönmukaisesta poistosta, niin täytyy todeta, että minä en ole siihen vastata, en tiedä, että osaako talous. Puheenjohtaja täytyy sanoa, että ihan eksaktisti osaan minäkään tuohon sanoa, mutta tietysti omaiset luonnonvarat, jotka on niin kuin tavallaan, jos on irrallista luonnonvaraa tai tämmöistä, niin totta kai se käytön mukaan poistetaan niin muukin omaisuus käytöstä. Metsäomaisuuden osalta sanoisin, että metsä kasvaa ja sitten kun sitä myydään, niin siitä syntyy myyntivoitto. Maapohja sinällään on arvossa, tai tavallaan maapohjan arvohan ei muutu, eikä maaomaisuus tehdä poistoa. Tällä tavalla vastasin. Ja vielä täällä Kallio ja Jukka. Puheenjohtaja, todella unohtaa tuo kysymys tuosta poistoprosentista. En ole kiinnittänyt asiaa huomiota. Se on totta, että kun sitä ei ole rinnakkain, että poistoprosenttia lainattumista on vaikeampi vertailla. En ihan nähnyt semmoista vertailun kautta. Keskustelu on päättynyt ja valtuus on hyväksytty kahdella.
Asia numero 8 avaa keskustelun, eli ja sitten valtuutettu. Kiitos puheenjohtaja. Tämä on aika iso asia, tämä naisliikki ja sen toiminta, ja meidän ryhmässä valtuutetut toivat esille selkeästi sen, että kun tällaisia päätöksiä tehdään, niin pitää valtuutetuille ihan perinpohjaisesti kertoa naisliikin toiminnasta, sen tulevaisuudesta, taloustilanteesta ja kaikesta naisliikin miten se on nyt lähtenyt, kun se on perustettu, niin sen jälkeen toimimaan. Ja sitten liittyen tähän asiaan, että kun näitä kiinteistöjä siirretään tuonne naisliikille, niin meidän ryhmä kysyy kaupungin talousjohtajalta sitä, että kuinka paljon siirtyy vastuuta eli velkoja mukaan vai jääkö velat kaupungille? Ja valtuutettu Leevi. Arvoisa puheenjohtaja, silloin kun tämä naisliikki perustettiin, oli siinä mukana niissä neuvotteluissa, ja minun mielestä tämä on nyt mennyt pitemmälle kuin mikä silloin oli se, ainakin se oma näkemykseni siitä, ja ikään kuin karannut jossakin määrin käsissä, ja tuohon mitä Satu tuossa esitti kysymyksen, ja ainakin näihin kyselyihin olen valmis kysymään, että esimerkiksi tämä ei että naisille siirretään itse huomattavan paljon, niin olisi oikein ajatus siitä, että jos ne velat jää sitten toistetaan sieltä kiinteistössä ja jää kaupungin kohdalla ja tämmöisiä seikkoja. Sitten tämä poliittinen kontrolli, niin minun mielestäni se on ollut vähän liian kapeita harteita, että ainakin sitten jatkoajalla niin toivottavasti siinä olisi hieman monipuolisempi valikoima ihmisiä, jotka sitä on kontrolloimassa. Tämä se on. Puheenjohtaja valtuutettu. Naisliikin toimintaa käynnistettäessä siitä tiedettiin tämmöinen pääoman sijoitusarvio kuntarahoituksen pitämisellä yksiköllä. Tuota arviota silloin käsiteltiin ja esitettiin luottamuselimessä ja myös tässä salissa. Tämä päätös saattaa nyt loppuun sen pääomarakenteen muutoksen, joka siinä suunnitelmassa esitetty. Meillä on sovittuna, että naisliikki tulee ja kertoo tilanteesta kaupunginhallitukselle, ja varmasti jossakin vaiheessa voidaan myös järjestää sopiva info yhtiön tilanteesta. Mutta ottaen huomioon sen, että siellä puhutaan nyt selkeästi yksittäisten yritysten vuokrista, niin en pidä mahdollisena sitä, että sitä ihan täysin avattaisiin ainakaan julkisessa kokouksessa. Mitä tulee tuohon verkkosaavaan siirtoon, niin konsultia voi siihen vastata, mutta nähdäkseni tätä asiaa on useasti selvitetty ja kysytty. On niin, että kaupunki on ajan saatossa luokki on hyvin eri-ikäisiä kiinteistöjä, ottanut velkaa niin sanottuja talousarviolainoja, maksanut talousarviolainoja pois, ottanut uusia talousarviolainoja, niillä on välillä korjattu noita kiinteistöjä, välillä jotain muuta. Jonakin vuonna sitten taas meillä jopa toiminnan rahoittamiseenkin. Eli se velka, joka on meillä, velkapotti, joka meillä kaiken kaikkiaan tilintarkastuksessa on, niin sen ylittäminen näille kiinteistöille on erittäin vaikeaa. Sitten kuvasin sillä tapaa, että jos on ottanut omakotitalon rakentamiseksi laina ja silloin samalla lainalla ottaa sitä autoja menee ja että makselee pois sitä velkaa ja 10 vuotta tai 10 paljon auttaa enemmän. Niin on tosi vaikea sanoa, mutta paremmin se alkaa.
että se erittely on kyllä hyvin haasteellista. Ja ottaen huomioon sen selvityksen, joka tässä tehtiin, niin se pääoman arvo suhteessa naisten velkamäärään niin on aika lailla oikea. Täytyy kuitenkin muistaa, että tämän salin päätöksellä se Möllyken kiinteistö myytiin naisille. Eli kyllä sinne on siirtynyt myös velkaa. Tavallaan kaupungissa sitä saa. Tälläkin päätöksellä siirtyy yhtiölainoja, mutta ei suoranaisesti niihin yhtiöihin kohdistuvia hankinta- tai peruskorjauslainoja. Naistingin toiminta ei minun mielestä missään oloissa ole mennyt ainakaan pitemmälle kuin sitä suunnitelman kanssa oli tarkoitus. Naisting on kyllä yllättävänkin hyvin pystynyt erilaisia hankkeita tässä kaupungissa. Nyt viedään eteenpäin, ottaen huomioon sen vähäisen liikkumavaran, mikä siinä nyt on ollut. Toivon mukaan tulevaisuudessa se pystyy toimimaan sellaisena elinkeinopolitiikan apuvälineenä, niin kuin se ajateltiin alkuperäistä ja perusteellisesti tässä kohdalla. Mutta talousjohtaja voi vastata tuohon kysymykseen, jos aloitetaan. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, mä oon ollut tässä Naistingin toiminnassa alusta asti mukana ja sillä tavalla tunnen ne taustat ja sen rahoituspohjan, mitä silloin suunniteltiin, ja nyt tämä ratkaisu, mitä ollaan tekemässä, vie sen pääoman pohjan sille tasolle, mitä niiden alkuperäisten suunnitelmien mukaan oli ajateltu. Sinänsä yhtiö on kyllä ollut hyvin aktiivinen toiminnassa ja tavallaan vienyt tätä elinkeinotoimintaa hyvin eteenpäin. Ja tavallaan sitä myöten sitä velkaa on myös yhtiölle tullut. Ja siinä mielessä kyllä tämä pääomataso voisi olla jopa korkeampi, että minä en niin tätä sijoitusta tähän yhtiöön pidä ylimitoitettuna. Enempikin tämä nyt turvaisi ne toimintaedellytykset tälle yhtiölle jatkossa. Ja se tosiaan, niin kuin kaupunginjohtaja totesi, niin yhtiöllä on otettu lainoja tämän Möllykiinteistön sekä Insinöörikatu 7 niin sanotun Salko-kiinteistön osalta aikoinaan, ja sitä velkaa on. Kaupungissa, niin kuin kaupunginjohtaja totesi, ei ole velkoja kohdistettu yksittäisille kiinteistöille, vaan se on kokonaisvelkapotti. Nyt Naistingissä kyllä seurataan tätä velkamäärää kiinteistökohtaisesti. Laskelmat on nyt 2 vuoden aikana kehittynyt huimasti. Kiinteistökohtaisesti tiedetään jokaisen kiinteistön tuotto ja käyttömenot ja niiden kannattavuus. Ja sinänsä tämä toiminta on mun mielestä niin kuin tuottanut juuri sitä hyötyä, mitä tältä yhtiöltä on tavoiteltu. En sitten osaa sanoa, että mikä se toinen vaihtoehto olisi tämän asian hoidossa. Niin, ja keskustelua vuorossa. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Valtuutettu Satu Taavitsainen tuossa mainitsikin, ja kaupunginhallituksessa kaupunginjohtaja on tehty se toive, että Naistingkin nyt sitten laajentuessaan niin myös tuon esille, mitä siellä on tapahtunut ja tarkemmin. On erittäin hyvä asia. Minua enemmänkin niin kiinnostaa se, että se kiinteistömassa, joka on nyt siirretty sinne, jota voidaan edelleen ulosvuokrata, niin olisi sitten sitä luokkaa, että niistä se vuokra olisi riittävä ja kohtuullinen siten, ettei syntyisi mitään niin sanottuja velkoja enemmän. Eli se tasapainottaisi, koska on mahdollista, että kiinteistömassaa, mikä siellä on, niin sitten sen vuokran tasolla pidetään jopa liian alhaisena. Että se täytyy olla erittäin tarkkana, ja sen takia myös siitä osin voitaisiin asiaa keskustella siinä yhteydessä, kun info tuosta. Kiitos puheenjohtaja. Eli käytännössä meillä on siis sellainen tilanne, että kaupunki luovuttaa
aikamoisen kiinteistömassan Naistingille, josta jää X määrä velkaa kaupungille. Ja Naisting vuokraa näitä kiinteistöjä yrityksille. Ja koska näihin kiinteistöihin ei kohdistu sitten ne kaikki kulut, koska se lainanhoitokulu on kaupungilla, niin kysyisin Heikki Siiralta, että annammeko tällöin yrityksille piilotukea, koska Naistinki ei joudu perimään yrityksiltä sitä kokonaisvuokraa, mikä oikeasti kohdistuu näihin kiinteistöihin. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, näkisin ehdottomasti, että tämmöisestä tuesta ei ole kysymys. Naistingin osalta enemmänkin näkisin sitä aiemmin. Tämä vuokrataso johtuu siitä, että näiden kiinteistöjen poistotaso on ollut 50 vuotta. Niin se vuokrataso on muotoutunut kaupungin toiminnan aikana aika alhaiseksi. Tavallaan Naistingin taloudessa tämä poistoaika määritellään osakeyhtiön poistoajatteen mukaisesti, joka on ehdottomasti paljon nopeampi niin kuin samanlainen päätös, vaikka oikeastaan samasta asiasta kysymys, mikä päätös äsken tehtiin meidän poistoajoista, eli on nopeammat poistoajat, suuremmat poistot, joka johtaa siihen, että myös se vuokrataso ja sen määritys tulee toisella tavalla, eli tavallaan vuokrat on ollut hieman alihintaisia, mutta on ollut sille poistorakenteelle laskettuja vuokria, ja nyt on varmasti tarvetta myös tarkistella niitä vuokria sitä mukaan, kun toiminta siihen toiminnan osalta on mahdollisuus. Sitten on vielä huomioitava se, että näihin kiinteistöihin, joita on siirretty Naistingille, niin sisältyy korjausvelkaa. Se korjausvelka on suuruudessaan samaa luokkaa, mikä pääomaa nyt ollaan tavallaan Naistingille antamassa. Ja jos miettii osakeyhtiöiden toimintaa, niin kyllä yleensä niillä on pääomaa siinä toiminnassa, kun lähdetään pyörittämään. Hyvin harvoin tavallaan tyhjän päältä velkaisena voidaan lähteä yritystoimintaa pyörittämään, tämä koskee myös yksityistalouksia. Arvoisa puheenjohtaja, kun muistelen näitä Helsingin täysin rakentaa, niin ainakin yhtenä perustana saa myydä näitä omaisuuserilaisista kiinteistöillä saa kaupungin, kun peruskaupungin verrataan pienemmäksi. Ja sitten tämä Naistingin vuokrasi näitä toimitiloja. Nyt kuitenkin näyttää siltä, että tässä on rakennusten tehtäviä. Myönnetään täällä vakuuksia, eikä pystytä millään tavalla valvomaan, ohjaamaan sitä, miten se voimme pelaa. Enemmänkin tässä salissa teollisuussopimuksia, jossa rakennettiin yhtiöllä halliin ja sovittiin vuoksia ja muita. Nyt se on siellä Naistingilla ja osakeyhtiölakin Rannan piilossa. Sitten tulee tämmöisiä, ei välttämättä kovin näkyy tämä päivyksen tekokulma, joka aika paljon porukka jäädä itseensä, sen kuin päivyksen aika ja saattaa olla omia asioita siellä saitteella. Kun näitä viedään valtuutta valtaa pois, niin työmäärä vähenee. Varmaan on tuossa sitten myöskin tämä kokouspalveluiden pienentäminen työllinen. Ja sitten on kiitos arvoisa puheenjohtaja. Jäähän se juuri jopa eri tavalla kuin minä tällä hetkellä, että meillä nimenomaan pitää olla tämmöinen nopean toiminnan yksikkö, kiinteistökehitys Naisting, joka toimii meidän elinkeinotoiminnan kärkenä. Ei moni yrittäjä halua sitä, että tämmöiseen kunnalliseen järjestelmään tuodaan päätöksentekoa varten asioita moneksi kuukaudeksi, jopa vuositosodalla mietittäväksi, vaan Naisting, kun luo sen oman strategiansa, jonka valtuusto hyväksyy, niin se toimii sen puitteissa. Ja se tekee niitä nopeita ratkaisuja vastaanottomallien tai muiden suhteen, mitä tässä kaupungissa on kaivattu.
Ja nimenomaan toivon, että tässä strategiassa, jota täällä nyt on luvattu ja joka naisenkin tulee esittelemään meille, on nimenomaan mietitty sitä, että nyt kun tämä kiinteistömassa siirretään, niin mitkä on niitä, mitä naisenkin kannattaa itse pitää, mitkä mahdollisesti jalostaa myyntiin, tai mihin tontteja esimerkiksi tehdä näitä vastaanottohalleja. Tämä on nimenomaan se, mihin naisenkia tarvitaan. Ja silloin, kun tänne tulee yrittäjä, se on ehkä naisenkin yhteydessä, kun sitä kautta löytyy nopeasti ratkaisu toimistoon tai muuten, niin se on silloin palvelu sen oma tehtävä. Se on tämän porukan sitten luottamuksen arvoinen asia, että se naisten johto toimii niin kuin täällä strategian mukaisesti on sovittu. Ja itse näen, että tämmöinen yhtiö on Mikkelin tarvittu. Se on harmi, että ehkä jokaista lainaa ei voida kohdentaa, mutta yhtiön toiminnan kannalta niin tämä kiinteistömassa siirto on pakko käytännössä tehdä, jotta se yhtiö toimii ja täyttää ne silloin, kun naisenkin perustettiin, niin ne sillä tavoitteet. Se mikä tässä on ollut, niin tämä on ehkä kestänyt liian kauan se vaihe siitä, että tämä yhtiö perustettiin ja tänne tämä siirto käytännössä on pakko tehdä. Kiitos puheenjohtaja. Matti Rokan kanssa kyllä ryhmämme on samaa mieltä siitä, että naisten toimintahan on ihan niin parannus tähän meidän yritysten vuokraustoimintaan ja EU-lainsäädäntökin sanoo, että ei voi olla julkinen toimija ei voi enää siirtää nämä tällaiset toiminnot osakeyhtiöön ja varmasti se tuo osaltaan siihen enemmän läpinäkyvyyttä, että osakeyhtiön täytyy tulla toimeen niillä tuloilla, mitä on, eli että kerätä sitten sen verran enemmän vuokraa, että saa siellä sen budjetin pyörimään. Mutta että tämä meidän huoli siitä, että jätetään veronmaksajille maksettavaksi näihin kiinteistöihin kohdistuvat lainat ja sitten pyöritetään sitä toimintaa siellä niin, että ne kaikki menot ei ole, niin se ei ehkä ole ihan läpinäkyvää. Ja meidän ryhmässä keskusteltiin siitä, että toivoisimme, että valmisteltaisiin uudelleen, mutta nyt kysyn vielä, että mitä tapahtuu, jos tämä vielä viivästyy ja tämä asia menisi uudelleen valmisteluun, niin meneekö naistenkin konkurssiin? Koiran asian sikäli, että tämä luo painetta meidän Koirankin hallinnolla ja Koirankin ohjelman tasalla. Ja myöskin, että taksiliiton toimii hyvin ja tämä Koirankin johtaja myöskin valvoo kunnan yhteydet. Se ei tule ongelmia, koska me emme näe sinne lakien taakse. Ja sitten kauan. Arvoisa puheenjohtaja, tuohon sanotaan tuosta vuokratasosta, niin ei kai se tässä nyt tällä päätöksellä epäoikeudenmukaiseksi kuulu. Että jos se on ollut jonkun hintainen eilen, niin se on jonkun hintainen samanlainen varmasti vielä huomenna. Siellä on voimassa olevan vuokrasopimus. Ei kai sillä ole yritystoiminnan mitään merkitystä, että onko se kaupungin omistamat tulee vuokrataan vai naisten omistamat naisten yhtiö. Vuokria tarkastetaan tietysti sitä mukaan, kun vuokrasopimukset antaa myötä, mutta niin kuin taloussuunnitelma totesi, niin se, mitä tässä nyt on selvinnyt, niin että se vuokra ei ihan kata niitä kaikkia kustannuksia, mitä siihen kohdistuu. Mutta tässä kaupungin isossa tilinpidossa niitä ei pysty vaan erittelemään ja oikein kohdentamaan. Eli tavallaan tämäkin ratkaisu on yksi odotus siitä, että tiedot lisääminen aina sitä tuskaa, mutta sen takia sitä tuskaa pitää saada, koska muuten meidän ei tämä toimintamista kehittyä. No, mitä sitten tulee tuohon kysymykseen, niin ei kaupungista varmasti konkurssista saa oikeutta naistenkia anna, vaikka tässä tapahtuisi mitään. Sehän on ihan teoreettinen vaihtoehto. Mutta en minä näe mitään syytä tämän asian mittäämiselle enää. Että me joka tapauksessa tämä siirtopalvelu. Eli sitä lisävalmisteluja tehdään minkäänlaista lisäarvoa. Mä vedin sen viimeksi pois siitä syystä, että tässä taulukossa noin luvut, niin missä ei ole täysin oikein ja selvittää vähän ennen kokousta, ja sitä varten silloin viimeksi otettiin pois.
nyt ne kulut on tarkistettu, enkä mä näe mitään syytä tämän päätöksen viivästyttämiseen. No mitä tulee sitten tuohon naistenkin ohjaamiseen, niin onhan meillä siellä kuitenkin kaupunkiasutuksen ihan keskeisimpiä luottamushenkilöitä hallitustehtävissä. Allekirjoittanut ja talousjohtaja otettiin sieltä heti käytännössä pois, koska muutoin tästä tuli sellaisia intressikonflikteja, että minun mielestä ei ollut mitenkään mahdollista. Kaupunkihallituksen puheenjohtajiston tai osa niistä osallistuminen tuohon hallitustyöskentelyyn nähtiin alkuun hyväksi, mutta käytännössä ollaan jo puhuttu, eikä tälleen voi jatkua, vaan sinne täytyy tämä valinta suorittaa muilla perusteilla, jotta kaupungin hallitus ei itsessään tule tilanteeseen, että se ei pysty kriittisesti arvioimaan yhtiötä, jota sen pitäisi konserniveisissä johtaa. Me tullaan todennäköisesti muokkaamaan uudella tapaa meidän yhtiöiden konserniohjausta ensi vuonna. Todennäköisesti päivitetään konserniohjeet ja konsernivalvonta, niin kuntalaki edellyttää, että tämä on ollut myös allekirjoittaneen vuotta. Eli yhteydenomaisesti musta päätös pitää tehdä tänään, ja se ei ole kenellekään tullut uutena tai tietomattomana eteen, ja tuohon ohjaukseen ja omistajavallan käyttöön, niin siihen varmaan jatkossa kiinnittää sitten noudatteita ja se on vaan eri kohta. Ja Lehtonen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, noiden lainojen siirtämisen osalta niin valtuusto joutuu tekemään vähän silmät kuumessa valitettavasti tämän päätöksen, ja on hyvä tietää, että meidän kaikkien muistaa, että me teemme sen nyt sitten näillä tiedoilla, mitä meillä on. Eli pidän sitä kyllä todella valitettavana, että näitä lainoja ei pystytä kohdentamaan, näin se tulisi olla, että ne ovat läpinäkyviä. Mutta kaupungin hallitus toivottavasti voi nyt sitten tähän kiinnittää huomiota ja todennäköisesti niin tehdäkin jatkossa. Ja sitten muistelen myös menneitä, niin kuin Leevi Piispa tässä alkupuheenvuorossa tai alussa, niin näin oli, että silloin kun henkilöt valittiin tähän naistiin, luottamushenkilöt valittiin, niin silloin nimenomaan oli puhetta siitä, että se on väliaikainen ja sitten myöhemmin nämä valinnat ikään kuin tarkistetaan, että päästään alkuun. Ja olen hyvin iloinen siitä puheenvuorosta, jonka kaupunginjohtaja käytti, että tähän myös tullaan kiinnittämään huomiota, koska ilman muuta on selvää, että tämä pitää olla myös läpinäkyvää ja kahdella puolella ei voi istua tai ei voi edustaa kahta eri puolta. Että toivon, että kaupunginhallitus tähän kiinnittää huomiota tähän naisten toimintaan. Toivotaan naisille kaikkea hyvää. Arvoisa puheenjohtaja, arvoisa valtuutetut, ensinnäkin kiitoksia kaupunginjohtajille ja muille näistä hienoista puheenvuoroista. Ja nyt voin vähän vakavassa asiassa vähän leikkiä ja sanoa, kun täällä on laitettu terveisiä tulevalle valtuustolle. Niin minun mielestä tämä on asia, joka oikeasti toivon, että järjestetään tulevalle valtuustolle kotilaisuus, jossa nämä asiat myöskin hyvin suhtautuvat, jossa nämä asiat sitten seikoisesti kerrotaan. Ja nämä toiveen huomioita on pitkä, mitä täällä on sulla. Arvoisa puheenjohtaja, tätä jäävyyskeskustelua, mitä täällä on käyty, niin sitä haluaisin kommentoida, että on toisaalta aika hullunkurinen tilanne, että kaupungin hallituksen tai jonkun muun ryhmän, otetaan kaupungin hallitus esimerkkinä, laitetaan kaupungin 100-prosenttiseen yhtiöön käymään ja hoitamaan sen asioita kaupunginhallituksen ja valtuuston ohjauksen mukaisesti.
sitten kun ne henkilöt ovat päättämässä sen yhtiön asioista valtuustossa tai hallituksessa, niin he ovat 1-2 jäädejä. Eli henkilöt, jotka tietävät kaikista eniten sen yhtiön asioista ja jotka on meidän puolesta laitettu asioita hoitamaan. Minun mielestä tässä koko jäävyyskeskustelussa ja siitä, että kuka on jäävi, niin tämä asia pitäisi kyllä paremmin ottaa lainsäädännössä huomioon. Toivonkin meillä kaiken istuvan kansanedustajan tähän kiinnittävää huomiota, eli mielestäni ei voi olla näin. Ja esimerkiksi jäähalliyhtiön osalta silloin viime kerralla luovuin hallituksen jäsenyydestä juuri tästä syystä, että kun kaupunki käsitteli muun muassa sitä naisnimiä ja niitä ostoja, edes joku kaupunginhallituksen puheenjohtajista olisi pöydän ympärillä päättämästä asiasta. Ja kuitenkin meidät olisi valittu edustamaan koko kaupunkia sinne yhtiöön. Meidät sitten jäädään. Ja jokainen olette omissa luottamustehtävissänne vuoron perään täällä salissa poistuneet ulos käytännössä jäädään tämänkin valtuustokauden aikana. Mielestäni se on väärin. Keskustelu on hyväksynyt kaupunginhallituksen ja asia numero 9 avaan keskustelun. Merkitään jäävi, kuva vuori ja valtuutus toivotaan poistuminen merkitään pöytäkirjaan 5 tästä. Valtuutus ja sen jälkeen jäävi. Valtuutus Lauvinen. Puheenjohtaja, tuossa äskeisessä naisasiassa kiinnitti huomiota, kun Möllyken tontista peritään vuokraa A5 euroa 4 ollut 6 000. Ja nyt ollaan Oulu yksilölle, mikä onkaan sitten nostivat kiinteistöt Oy. Nyt kiinteistöt vuokraamassa, mutta tästä tontista ei ole mitään mainintaa missään, kun peritään niitä vuokraa. Joku verran olosuhteita tunne laskettelin Otava 4, Ravintolantie, Talosaari, Otava, karkeasti noin 10 hehtaaria, A5 euroa 4, 500 000, mutta Möllyken tontista tulee 180 000 vuokraa, niin miten nämä vuokrat sitten jatkossa tonttien osalta korreloivat keskenään? Puheenjohtaja, enpä osaa sanoa nyt ihan tarkasti, että teitä kuitenkin tontin vuokra tässä kokonaisuudessa otetaan huomioon. Nyt on pohdittu paljon enemmän sitä, että kuinka tuon toisen asteen koulutuksen tavallaan toimintakyky turvataan. Se on tässä kuitenkin se pääasia. Me ollaan viemässä nyt loppuun tässäkin pykälässä taas loppuun jossa aiemmin otettua asiaa, joka lähti siitä, että Keski-Savon oppimiskeskus ja Etelä-Savon koulutuksen kunnioitetaan haluttiin laittaa tämän kunnioitetaan kanssa. Ja nyt me siirretään tuon Etelä-Savon koulutuksen kunnioitetaan kiinteistöt Oylle, joka sai luvan tähän siirtoon sillä perusteella, että se on voittava kohtaava osakeyhtiö. Ja kaupunki on ilmaissut tahtonsa olla kehittämässä toisen asteen koulutusta tässä seutukunnassa ja pienisimpään. Ja siinä mielessä tuo vuokratason määrääminen, niin se varmasti aiheuttaa oppilaitoskiinteistölle ongelmia ja aiheuttaa sinne myös paineita löytää synergiaa näistä kiinteistöistä, löytää niille uutta käyttötarpeita. Mutta taas tuo paine ja tuska niin todennäköisesti aiheuttaa sen, että toiminta kehittyy ja me voidaan tarjota Etelä-Savon koulutuksen osakeyhtiöille asianmukaisia kunnollisia tiloja siihen koulutukseen, mikä he jatkossa tässä seutukunnalla ja Keski-Savon seudulla järjestää. Eli kyllä vuokratason määräytyminen lähtökohtaisesti on ajateltu niin, että se tukee toisaalta koulutuksen toimintaa. Keskustelu on nyt jakaa. Valtuutus on hyväksynyt kaupunginhallituksen ja sitten on asia numero 10. Avaan
Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Nyt ollaan erittäin tärkeä lasten ja nuorten lapsiperheiden hyvinvointia koskeva asia äärellä. Päättäessämme tässä salissa päivähoidon siirrosta sivistystoimeen ei ihan ymmärtänyt sitä se tarkoitti. Sektoriajattelu on erittäin hankala yhtälö lasten, nuorten ja perheiden ennaltaehkäisevässä työssä ja tukipalveluissa. Meidän niin tässä salissa kuin virkamieskoneistossa on pystyttävä tekemään yhteistyötä yli hallintokuntarajoja ja katsomaan palvelumme asiakaslähtöisesti. Allekirjoittanut ja keskustan valtuustoryhmän tähän ponsiesitykseen. Lasten ja nuorten kehityksen tukiyksikön siirtämisselvityksessä tulee huomioida asiakaslähtöisyys ja tarkastella tätä kokonaisuutta yhteisen johtajan näkökulmasta. Tämä kokonaisuus on rakennettava niin, että saadaan kaikki lapsen kanssa työntekijät tekemään yhteistyötä. Tukiyksiköiden asemantyön miettiä puolella. Lapsen, nuoren ja perheen etu tulee olla ensisijainen asia ja tehtävä. Ennaltaehkäisevästä työstä ja syrjäytymisen ehkäisemisestä on käytävä perustavaa laatua olevaa keskustelua yli hallintokuntarajojen. Arvoisa puheenjohtaja ja valtuutettu. Päivähoidon siirtyminen sivistystoimeen on varmaan tiedetty valtakunnallinen suuntaus, joka vahvistaa lapsen kasvatus- ja oppimispolkua. Eritoten siksi, että hallintokuntien välisten raja-aitojen poistaminen on todellakin suotavaa tässä kohdassa. Tämä päätös muuttaa myös sivistystoimen organisaation kaaviota ja tavallaan sivutuotteena päätös mahdollistaa lukion kehittämisen entistä itsenäisempänä yksikkönä, mikä on myös merkille pantavaa. Siirron seurauksena toivon, että päivähoidon taso ei ainakaan laske Mikkelin kaupungissa. Ja edelleen esiopetuksen järjestämisessä päästään ratkaisuun, joka huomioi myös esiopetusta antavien henkilöiden oikeudenmukaisen virka- ja toimenkuvan järjestelmän. Lasten ja nuorten kehityksen tukiyksikön siirtämistä kannattaa todella vielä pohtia, joten kaupunginhallituksen esitys on tältä osin hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, en ihan ymmärtänyt keskustan tekemään ponsiesityksen varsinaista sisältöä, mitä sillä haetaan, mutta haluan todeta olevan vähän pettynyt tähän kaupunginhallituksen esitykseen. Kävimme siitä pitkään keskustelua 2 kertaa kaupunginhallituksessa ja siellä läsnä olevana rohkaisin hallituksen jäseniä tekemään jo nyt sen päätöksen siitä, että nämä tukipalvelut olisi siirretty tässä yhteydessä saman tien jo sinne sivistyksen puolelle, ja se olisi nimenomaan tukenut tätä varhaisen puuttumisen mallia sekä mahdollistanut näiden raja-aitojen poiston. Viime päivinä olemme saaneet seurata tiedotusvälineistä, mikä vaikutus sillä on, että viranomaiset eivät keskustele samalla kielellä keskenään, ja kaikki ne esteet, joilla näitä aitoja voidaan poistaa, olisi otettava käyttöön myös tässä meidän kaupungissa. Ja siinä mielessä kannustan vielä nykyistä kaupunginhallitusta harkitsemaan uudestaan, josko nämä kaikki tukipalvelut otettaisiin uudelleen käsittelyyn ja siirrettäisiin hyvissä ajoin ennen vuoden vaihetta sinne sivistystoimeen, jolloin nämä lapsen ja varhaisen puuttumisen mahdollisuudet paranisivat myös tässä meidän kaupungissa. En ihan ymmärtänyt sitäkään, että miksi se piti siirtää se talousarviokäsittelyyn, että mikä etuaine se nyt tässä oli, vaan että tämä asiapuoli ja tämä yhteistyön parantaminen olisi kuitenkin tullut olla siinä se määräävä tekijä, ja sen vuoksi vielä rohkaisen harkitsemaan tätä tukipalveluiden siirtoa muodesta. Ja vielä lisää puheenjohtaja, mikäli keskustan esitys ponsiesitys tarkoitti nimenomaan tätä, niin lämpimästi kannatan sitä. Kiitos puheenjohtaja ja valtuutettu. Olen aivan samaa mieltä asialähtöisesti siitä, että lasten ja nuorten ja perheiden tuki pitää olla siellä, missä lapset nuoret elävät ja asuvat. Mutta tässä viittaan samalla kaudella tuohon vakavaan keskusteluun, jota lastensuojelusta viime vuonna käytiin. Ja siinä mielessä selvyys siinä päätöstä oli siirretty päivähoidon lapsiperheen tukipalvelujen myötä sivistystoimeen, niin se on siivosta siivoon siirtämistä.
hallinnollisena liikkeenä. Ja näin ollen minusta kannatan kyllä tätä kaupunginhallituksen esitystä siinä mielessä, että tämä otetaan nimenomaan aikaa pohtia asialähtöisesti ja lapsiperheen ja lapsilähtöisesti tätä parhaisen tuen paikkaa ja nimenomaan yhteistoiminnan kannalta. Mutta tässä mielessä asia on menossa, mutta oikeita askeluja pitkin ja tämän muotoinen ei kaupungoista tai edustajia. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutettu, olen omasta kannastani tähän asiaan jollain lailla tullut perehtymään jo tässä puolen vuoden ajan, sillä olen kuullut siihen työryhmään, joka itse asiassa valmisteli tätä asiaa siinä suhteessa ensinnäkin päivähoidon siirtämistä tekemässä siitä ratkaisua tietysti valtuustotasolla ja valtuuston päätöksen pohjalta nyt valmistelemassa tätä eteenpäin menoa. Ja keskustelu, jolla asiaan lähdettiin, niin oli se valtuuston antama esitys siitä, että päivähoito siirtyy sivistystoimen alle, mutta keskustelujen yhteydessä ilmaisen valmistelua käytiin keskustelua myös muista lapsiperhepalveluiden osioista, mitkä olisi mahdollisesti järkevää siirtää mukaan. Ja erityisesti tuli silloin tämä lasten ja nuorten tukiyksikön siirtäminen ja sitä kautta nimenomaan ajatellen tätä toiminnallista osiota ja asiakaslähtöisyyttä. Mutta tietysti tässä vaiheessa tähän tietysti tuo omia lisäyksiä. Seuturatkaisuja ja sen kautta vaikuttavia asioita, jotka mutkistaa tätä hallinnollista järjestelyä, mutta tietysti se, mitä tuossa päätösesityksessä on, että tätä asiaa käydään talousarvion yhteydessä esille, ja sitten Jaana Strandbergin tekemä esitys siitä, että nimenomaan lähdetään tästä asiakaslähtöisyydestä ja sitä, että hallintorajoilla poistettaisiin tästä kohdalta. Sillä jossain mielessä tietysti se 5 vuotta on Mikkelin kaupungin hallinnossa mukana, niin valitettavasti tuntuu jossain vaiheessa, että maan mittarin raja-aika pyykkiveto, jota on eri hallintokuntien ja hallintokuntien sisälläkin, vaan kyllä täytyy lähteä siitä, että yhteistyöllä ja veteen rajoilla niin sanotusti täytyy tämän asiakkaan asioita hoitaa ja tehdä eteenpäin sitä kautta palvelemaksi ja asiakaslähtöisemmäksi kaupungiksi. Mutta se, että tämä asia tulee uudelleen valmisteluun ja sitä kautta niin harkintaan, niin tämä on ihan aina oikean suuntaista toimintaa. No, kiitos. Tämä on todellakin iso asia, kun katsoo näitä liitteitä, joka on tässä tähän pykälään niin mukana tässä liitteen 4 ja 5, ja tiedetään, että kun talousarvio painaa päälle, niin halutaan jotenkin tämä organisaatio kuvio selväksi, mutta siinä mielessä olen ihan yhdentynyt Pauliinan puheenvuoroon, että on pettynyt siitä, että hallitus ei uskaltanut tehdä sitä päätöstä, että päivähoidon lisäksi myös tämä tukipalvelut olisi siirretty sinne sivistystoimeen. Itse olisin sitä ollut kannattamassa kovasti ja meidän ryhmässähän tässä keskusteltiin kovasti. Ryhmä tosiaan haluaa muistuttaa, että näissä aina kun näitä palveluja järjestetään, niin aina olisi keskiössä se asiakas, lapsi, nuori, eikä se organisaatiomalli. Ja siinä mielessä tosiaan olisimme nähneet, että olisi saumaton yhteistyö just tämän koulujen ja päivähoidon ja varhaisen puuttumisen tukiyksikön kanssa, ettei vaan sinne väliin putoaisi joskus se tieto, niin kuin nyt tiedämme ja näistä uusista tapahtumista. Mutta ja sen takia me täällä ponsi tosiaan tehtiin, että tätä jatketaan sillä ajatuksella, että meidän toivomus olisi, lopputulos olisi, että se tukiyksikkö siirtyisi sivistykseen, mutta kun me kuulimme, minkälainen ristiriita on sekä niin sote-puolen ja sivistyspuolen virkahenkilöstön ajatuksissa, niin me emme oikeastaan nyt rohkeneet tehdä tätä muutosesitystä, vaan me toivomme, että tähän vielä paneudutaan hyvin tiukasti ja otetaan huomioon tämä, että luottamushenkilöt eivät halua tuijotella niitä hallintorajoja, vaan enemmänkin sitä asiakasta ja sitä, mihin ne palvelut kohdistetaan. Ja toinen asia, johon haluan kiinnittää huomiota, että tässä kun tätä
keskustelua käytiin näistä muutoksista, niin mehän, jos katsotaan 55, niin mehän emme yhtään keskustelleet siitä sosiaali- ja terveysorganisaation mallista, että nyt kiinnitän valtuuston huomiota siihen, että me emme tosiaankaan ole edes päättämässä siitä, vaan pelkästään rakenteesta, joka niin tarkoittaa ne kolme tulosyksikön johtajaa, jotka ovat ihan liitteessä. Tietenkin se olisi voinut olla hieman selvemmin tässä esityksessä, niin olisimme nähneet, mitä me oikeasti ollaan päättämässä. Kiitos puheenjohtaja. Meidän valtuustoryhmä on tyytyväinen tähän päätösehdotukseen, mikä tässä on. Ja meidän se keskustelu oli sellaista, että ihmetellään suuresti, että miten voi olla mahdollista, kun kaikki on kaupungin työntekijöitä, miten se voi olla estävä tekijä, jos päivähoidossa ollaan yhteydessä johonkin toiseen, ja se on toisessa hallintokunnassa, niin estääkö se sen kommunikaation? Se on hyvin vaikea ymmärtää oikeasti, koska luulisin, että ne on prosesseista kiinni. Eli minkälaiset prosessit meillä on, että miten tapahtuu vaikka lastensuojelu, tai miten tapahtuu, jos jollakin työntekijällä on huoli lapsesta ja se ottaa yhteyttä esimerkiksi sosiaalitoimeen. Tai kun neuvolassa lähetetään puheterapeutia lapsi, niin ei se voi olla esteenä, että missä hallintokunnassa se toinen ihminen on töissä. Eli meidän ryhmä toivoo, että nämä prosessit laitetaan kuntoon ja sillä ei saa olla merkitystä, missä hallintokunnassa ne ihmiset on töissä, koska kaikki on kaupungin työntekijöitä. Ja sitten semmoinen nousi esille toivomuksena valtuutetulta, eli täällä on tämä toiseksi viimeinen liite, missä, ja myöskin tämä viimeinen liite, missä näkyy nämä organisaation kaaviot, että jotta valtuutetuille myöskin hahmottuu se, että mitkä kokoisista yksiköistä on kyse, niin tähän kaavioon toivottaisiin sitä henkilökuntamäärää, että mitä tuohon jokaiseen lokeroon, kuinka paljon siinä on henkilökuntaa. Semmoinen toivomus. Anne Kultanen. Kiitos. En tarvitse linkkiä ottaa kovaa ääntä. Tässä valtuustosalissa on tehty tuossa muutama vuosi sitten aloite siitä, että opettajakunnan sekä päivähoidon ilmoitusvelvollisuuden madaltamista niin päivähoidossa kuin opetustoimissa. Ja se on hankala asia varmaan tänä päivänä. Se on semmoinen, että sitä ei mielellään kummastakaan hankkeesta lähdetä tekemään. Nyt minä olisin kysynyt, kuinka tämä laatikkomalli parantaa eri näiden lastensuojeluasioiden asiakkaiden palvelua, jos se on eri laatikossa kuin tällä hetkellä päivähoito ja opettajakunta. Minä haluaisin kysymyksen Timo Talolta, ja mikä vaikutus tällä on seutusoten kannalta? Nyt on se palvelut ja saatavuus kaikista tärkeintä. Satutaan päätöseuvolla, vaan haluaisin jotenkin kommentoida sitä, että se mikä meidän valtuuskunnassa ihmetyttää tästä yhteistyökeskustelusta on juuri se, että aina katsotaan johonkin hallintokuntaan ja toivotaan sen olevan yhteistyötä seuraavaan hallintokuntaan. Kysymys on kuitenkin tässä silloin, kun lapsista, perheistä ja nuorista yleensä puhutaan, että meillä on kuitenkin oltava tietynlaisia rakenteita, tietojärjestelmiä, johtamisia rakenteita ja muita yhteisiä rakenteita, joilla yhteinen keskustelu käynnistyy. Se ei ole mitään käskyttämistä eikä syyllistämistä. Ja siinä mielessä tämä esitys, jonka kaupunginhallitus on tehty, niin siinä on juuri se viisaus, että pystytään hyvin monelta kannalta tekemään selvitystä yhteistoiminnasta, johtamisesta, yhteensovittamisesta, rakenteiden vahvistamisesta. Ja silloin me ollaan lapsen, nuoren ja perheen asialla. Ja siinä mielessä kyllä aikaa tässä tarvitaan. Ja tuohon Jaanan Ponsi-esitys kyllä myös tätä meidän ajatusta tästä eteenpäin menosta. Ja puheenjohtaja hyvät valtuutetut, että tuohon valtuutettuun Pöntisen, anteeksi, Pulterman,
tapauksessa hän peräänkuulutti tätä palveluiden saatavuutta. Ja meillä tuolla sote-järjestelmätasunnan kokouksessa viime viikolla todettiin, että meillä on pahoja puutteita esimerkiksi lukioikäisten psykologi- ja kuraattoripalveluiden saatavuudessa. Mutta sitten mitä tulee tähän esiopetuksen ja kouluopetuksen väliseen siltaan, tai onko se tätä laatikoitavaa siltaa vai mitä se on, tänä päivänä mielestäni toimii erittäin hyvin jo tiedonsiirto. Ihan äärettömän hyvin. Meillä on moniammatillinen oppilashuoltotyöryhmä, jossa monelta eri kansilta katsotaan asioita ennen kuin lapsi aloittaa koulujen. Ja tästä on hyvä jatkaa. Että jos se hallintorakenne sinne tuo vielä sujuvuutta lisää, niin se on tervetullutta, mutta tähän suuntaan ollaan menossa. Mutta suurin aukko mielestäni on tuo palveluiden saatavuus tuolla psykologian ja kuraattorin puolella, ja siihen pitää meidän panostaa. Puheenjohtaja, erittäin mielenkiintoinen keskustelu käyty tästä asiasta ja hyvin tärkeää näistä asioista keskustella, mutta itse ihmettelen sitä, mitä tässä nyt on muutamassa puheenvuorossa jo oikeastaan esitettykin, jo sitä, että millä lailla nämä raja-aidat hallintokuntien välillä madaltuu, jos siirretään laatikoita hallintokunnasta toiseen. Se ei välttämättä madalla niitä aitoja yhtään. Se, että meidän pitää muistaa, niin kuin Satu Parvitsanen sanoi, että meidän työntekijät on kunnan työntekijöitä, riippumatta siitä, missä hallintokunnassa on töissä. Jos me toimitaan lasten ja nuorten hyväksi, siihen ei voi syntyä esteitä. Ja on semmoisia toimintamalleja, joissa niitä esteitä ei ole. Ja se, että nämä lasten ja nuorten kehityksen tukiyksikkö siirrettäisiin sosiaalitoimesta sinne opetustoimeen, niin sehän on vaan, se on yhtä lailla perusteltu, että se kummassa se on, koska se palvelee niin lastensuojelua, se palvelee varhaiskasvatusta. Että se ei ole niinku, voi olla tämmöinen eipäs-juupas, että se toimii vaan toisen hallintokunnan alaisuudessa, mutta toisen alaisuudessa se ei toimi. Ja täytyy muistaa, että silloin kun se oli kasvatusneuvola aikoinaan, se oli kaupunginhallituksen alaisuudessa suoraan. Muistaakseni vielä 90-luvulla, se oli tarkoitus, milloin se sitten on 2000. Että tämmöisiä erilaisia ratkaisuja on ollut. Mutta se riippuu niistä ihmisistä, jotka siellä tekee töitä, ja meidän pitää mahdollistaa se työnteko siellä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, sain seurata tätä keskustelua tuossa muutamassa hallituksen kokouksessa ja olen kyllä sitä mieltä, että ilmeisesti me kaikki tarkoitamme oikein hyvää ja kaikki haluaa mahdollisimman hyvää meidän näille pilteille, jotka lähtevät siitä kouluralle, joka sitten jo armeijaan asti. Kenelläkään ei varmastikaan ole mitään tarkoitusta ketään tässä loukata eikä lähteä tekemään. Ja se on ihan totta, että hetken minäkin luulin, että tässä taitaa nyt mennä se lapsi pesuveden mukana, kun tässä keskusteltiin näistä. Minun mielestä tänään kuultu hieno termi oli rakenteiden rajapintojen hämärtymisestä. Toivon, että tämä keskustelu saa tästä nyt tämän ikään kuin hienon ponnen, kaikki haluaa hyvää. Ja se, että olen sitä mieltä, olin kuuntelemassa tämän viimeisen hallituksen keskustelun ja olen lämpimästi sitä mieltä, että menisimme tämän esityksen mukaan. Tämä antaa meille tilaa eikä ole poissulkeva, että minun mielestä tämä on hyvä esitys ja pilteille hyvää huomista. Ja sitten vielä haluan ylös. Kiitos puheenjohtaja, hyvä valtuutettu. Olisin kysynyt, että kun ollaan nyt kaikki ihan samaa mieltä ilmeisesti tästä asiasta, niin miksi sote ja sivistystoimi on kuitenkin se eri mieltä jo yhteistä esitystä? Ja sitten Timo Salto pyydettiin. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutettu. Täytyy sanoa, että varmasti kysymys ei oikeastaan ole siitä, että parantuuko tai heikkeneekö palvelut siitä, että missä laatikossa tämä lastensuojelu on, vaan kysymys on oikeasti siitä, että miten me kaupungin sisällä tätä ikään kuin tehdään tätä yhteistä työtä. Ja varmaan tässä viimeisessä puheenvuorossa kysyttiin tätä niin kuin eroavaisuuksia, että miksi ollaan ikään kuin eri mieltä siitä, että miten tässä pitäisi ikään kuin tehdä. No varmaan yksi kysymys tässä on myöskin tämä seutusote, joka kovasti niin sote-puolella niin mietityttää. Me ollaan lähdetty tämän vuoden alusta tietyllä seutusoteen rakenteella liikkeelle, jossa on kategorisesti lähdetty siitä liikkeelle, että myöskin lastensuojelupalvelut on lähdetään seutusoteen kokonaisuudessaan.
Toki Mikkelin kaupunki voi tehdä itsenäisesti ratkaisuja ja todeta, että ikään kuin siltä osin Mikkelin kaupunki ei noudata tätä seutusta ikään kuin tiettyä linjaa. Tietenkin se koko tämän niin kuin meidän yhteisen alueellisen sosiaali- ja terveystoimen ohjaamisen ikään kannalta tuo tiettyä lisärakenteen ja monimutkaisuutta ikään kokonaisuuden hallintaan. No on sellaisia asioita, jotka kuitenkin sitten voidaan tietyllä järjestöillä poistaa, että tämäkään ikään kuin sellainen, etteikö näin voitaisiin tehdä, mutta täällä on valitettava hallinnollinen hankaluus, mikä näihin järjestöihin sitten ikään kuin liittyy. Varmaan niin sote on ihan samaa mieltä sivistyksen kanssa siitä, että tällainen prosessi on erinomaisen tärkeä ja meidän pitää ajatella ikään kuin lapsiperheiden palveluja niin prosessina koko kaupungin tasolla. Kysymys varmaan ikään kuin siitä, että kysymys puhutaan sitten aika isosta niin kokonaisuudesta, jonka valmisteluaikataulu vasta alkoi ikään kuin tämän vuoden keväällä. Ja se on sellainen iso, että ikään kuin soten näkökulmasta on sitä mieltä, että koko kaupungin tasolla on isosta periaatteesta kysymys liittyen koko meidän lautakuntarakenteeseen, tiettyihin lautakuntien toimialoihin ja muihin, jota on hyvä ottaa pieni aikalisä ja miettiä tätä kokonaisuutta, miten se käytännössä hoituu. Ja soten kannalta myöskin yksi kysymys on liittyen tähän sosiaalityön kokonaisuuteen. Eli me ikään kuin tehdään soten sisällä, niin editetään aikuissosiaalityö ja lastensuojelu omassa osa-alueeksi, että ikään kuin tulee miettiä, että mitä on se ikään kuin sosiaalityö, jota me teemme koko kaupungin. Mutta jotta me päästäisiin ikään kuin hyvin eteenpäin, mutta näistä hallinnollisista rakenteista, niin sotessa ollaan laitettu terveyden ja hyvinvointilaitoksen hakemus siitä, että Mikkeli pääsisi tällaiseen uudenlaiseen johtamisprojektiin, jossa ikään kuin nimenomaan lapsiperheiden palveluiden ja lapsiin kohdistavien palveluiden kokonaisuutta kehitetään koko kaupungin tasolla ja mietitään uudenlaisia johtamismalleja, että ikään kuin voidaan määrätä näitä eri hallinnokuntien välisiä raja-aitoja. Täältä me odotamme ikään kuin aika paljon, että me päästään ihan aidosti koko kaupungin tasolla keskustelemaan, miten lasten asioita päätetään ja miten ikään kuin nämä kaikki lapsiperheeseen kohdistuvat prosessit otetaan huomioon. Keskustelun aikana valtuutettu Ransman kannattavana teki ponsiesityksen, jossa korostettiin asiakaslähtöisyyttä ja lapsen etua. Kysymykseni kuuluu, että voidaan yksimielisesti hyväksyä tämä ponsi liitettäväksi päätökseen ja näin on löydelty, joten liitetään ponsia ja valtuusto hyväksyy. Valtuusto on hyväksynyt valtuustoaloitteen esityksen ponnella. Meillä on 3 valtuustoaloitetta. Ensimmäinen valtuutettu Viikko. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, olen tehnyt valtuustoaloitteen. Itse asiassa tehnyt jo viime keväänä. Tämä oli silloin hyvin ajankohtainen asia, mutta muisten kiireelliskäytöksen johdosta ja edellystä silloin jatkaa jätämä sen nyt. Valtuustoaloite suolistosyöpäseulonnan aloittamiseksi. Suolistosyöpä on Suomessa 3. yleisin syöpä ja syöpäkuolemia se aiheuttaa toiseksi eniten. Syövän alkuvaihe on oireeton tai vähäoireinen, joten suuri osa syövistä todetaan vasta levinneinä. Syövästä selviämisen ennuste on kuitenkin sitä parempi, mitä varhemmin se todetaan. Suolistosyöpäseulonnan on laskettu tuovan kunnille säästöjä. Kun syöpä löydetään varhain, selvitään pelkästään leikkauksella ilman raskasta ja yhteiskunnalle kallista säde- ja sydänsairaaloita. Mikä tärkeintä, seulonnan on useissa tutkimuksissa todettu alentavan suolistosyöpäkuolleisuutta merkittävästi. EU antoi suosituksen väestön syöpäseulonnasta jo vuonna 2000. Tästä huolimatta laaja väestöpohjainen syöpäseulonta on rutiinia vain Britanniassa, Suomen useissa kunnissa sekä Ruotsissa Tukholman alueella. Vuoden 2012 alkuun mennessä yli 150 suomalaista kuntaa oli mukana seulonnassa. Esitän, että Mikkelin kaupunki ryhtyy toteuttamaan suolistosyöpäseulontaa
syöpäjärjestöjen valtakunnallisen ohjelman mukaisesti. Tuossa merkitään pöytäkirjallisia eteenpäin. Sitten valtuutus Brandman. Maaseutuvaikutusten arviointi käyttöön päätöksentekokodeksi. Valtioneuvoston asettama maaseutupolitiikan yhteistyöryhmä on kehittänyt maaseutuvaikutusten arviointivälineen. Jota voidaan käyttää päätösten vaikutusten arvioinnissa kansallisella, alueellisella ja paikallisella tasolla. Valtioneuvosto on suosittanut kyseisen arvioinnin käyttöönottoa viranomaisvaltuutetun vuoksi sekä valtakunnallisella että aluetasolla. Tulevan kuntaliitoksen jälkeen Mikkeliin kuuluu laajoja maaseutualueita. Laajakunnan eri alueiden tasapuolisen kohtelun varmistamiseksi Mikkelissä on tarpeen tarkoituksenmukainen ottaa päätöksenteossa käyttöön tämä maaseutuvaikutusten arviointi-instrumentti, joka löytyy sieltä maaseutupolitiikka-sivulta. Sen avulla voidaan arvioida, mitkä ovat kulloisenkin päätöksenteon vaikutukset maaseutuun, maaseudun elinkeinoihin, elintapoihin, työhön, kilpailukykyyn, asumiseen, palveluihin, saavutettavuuteen, yhteyksiin, osallistumiseen ja yhteisöllisyyteen ja pyrkiä ehkäisemään päätösten haitalliset vaikutukset. Keskustan valtuustoryhmä esittää, että maaseudun arviointityökalu otetaan käyttöön Mikkelin kaupungissa päätöksenteon vuodeksi. Pöytäkirjaa sitten 2 ilmoitusta. Valtuutettu Hirvi. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, olen eronnut perussuomalaisesta ryhmästä Katla Päivämäärä ja menen KD-valtuutettuun. Sitten valtuutettu. Joo, jos on hyvä tänne saattaa, kaikki muuta saattaa, ajoissa tietoa, jos valtuutettu Lehti. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tällä päivämäärällä eroon perussuomalaisten valtuustoryhmästä. Olen loppukauden sitoutumattomista ja hyvin lähellä keskustapuoluetta tehdään yhteistyötä. Niin mä en saanut edes puhua tänään puheenjohtaja. Kiitos puheenjohtaja. Tässä ollaan toivottavasti takaisin valtuustoaloite pikaluototoiminnan mainostamisen kieltämisestä Mikkelin kaupungin alueella. Tämmöinen allekirjoittanut niin monta valtuutettua ja sitten mun laskutaito ei tälleen nopeasti. Niin sanoin sen jo, että me edellytetään, että Mikkelin kaupungin mainospaikoilla kielletään pikaluototoiminnan mainostaminen. Merkitään pöytäkirjaa tarkkaan eteenpäin. Oliko vielä muita ilmoituksia tai aloitteita? Valtuustossa päätöksiä. Kiitos.